Tuota noin snapsat, on toi jollakin vanhoja VHS-tasetteja. Vanhoja VHS-tasetteja tuosta. Mulle tuli just tuossa mieleen, että mä haluaisin saada yhden semmosen VHS-tasettina semmosen elotuvan. Semmosen elotuvan haluaisin saada, mutta jos jollakin olisi VHS-tasetteja, sitten TTA 1, PS1:lle. On toi jollakin jotain vanhoja PS1:n pelejä, josta haluaisi luopua, niin ottaisin ilomielin niitä lahjoituksena vastaan. Tai jos haluatte, niin voi matsata, jos se on jo tuo arvotas peli. Niin. Mutta mieluiten haluaisin Tartsanin PS1:lle alkuperäisen, ei platin. Ja sitten haluaisin Toy Story Tattosen PS1:lle. Ja sitten haluaisin Mitti Hiiri-pelin PS1:lle. On tuo jollakin jotain vanhoja, jotain lasten telotuvia VHS:lle.